Tähti taivas. Nyt. Tervetuloa, rakas kuuntelija. Tämä on synkkenevien iltojesi ilo, Ursan tähti nyt podcast, jossa me tutkitaan seuraavan kuukauden taivaallisia antimia. Asiantuntijana meillä toimii edelleen professori Emeritus Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt audiotohtori Tomi Taskinen ja minä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. tässä on taas käynyt jotenkin merkillisesti sillä lailla, että meillä on tässä lokakuu käsillä. Tätä äänitettäessä ulkona on vielä hyvin lämmintä, tämä on merkillistä. Ja meillä Ursassa lokakuu tarkoittaa perinteisesti kirjamessuja ja esitelmien ja tähtinäytösten alkamista kaivopuistossa. Esitelmät on verkossa, tähtinäytökset on kaivopuistossa. Mutta jokaisella lokakuulla on tietysti omat erityispiirteensä, joita taivaan kansi meille järjestää. Se on mukavaa. Ja Ihan tälleen alkuun aivan tämmöinen mininen mainos, ei kestä kauaa, mutta tykkäätte tästä varmasti. Me täällä nimittäin Tähtitaiva-studiossa käytetään pitkälti tässä meidän höpinän tukijalkana Ursan julkaisemaa Tähdet-vuosikirjaa, jossa käydään läpi joka kuukauden taivaan tapahtumat vähän niin kuin me tässä podcastissa, mutta paljon perusteellisemmin, koska sieltä löytyy taulukkotietoa eri taivaan kohteiden nousu- ja laskuajoista, on tähtikarttaa ja muuta tällaista visuaalista apuvälinettä, mitä podcast ei tarjoa. Jupiterin kuiden sijainti päivästä toiseen ja kaikkea tällaista. Mutta vuoden 2025 tähdet vuosikirja on juuri ilmestynyt. Sitä saa esimerkiksi sulta Turusta ja Helsingistä, jos siellä päin liikkuu ja tietysti jo kirjakaupoista ja Ursan verkkokaupasta, että tiedätte. Ja tälleen spoilerina <coughs> ensi vuodelle. Siitä on tämän tulossa aika kiva. Musta jotenkin 2024 on aina ollut vähän pliisu. Oon ollut silleen kurjaa. Ensi vuonna on tosi kiva tehdä podcastia, koska planeetat näkyy hyvin. Esimerkiksi kirkas Venus näkyy iltataivaalla alkuvuodesta ja aamutaivaalla alkusyksystä. Meillä on siellä osittainen auringonpimennys tulossa ja täydellinen kuumpimennys. Ja elokuussa näkyy vielä tosi komea planeettojen kohtaaminen. Siellä kirkkaat Jupiter ja Venus on taivaalla hyvin lähekkäin. Mitäs odotuksia Markku sulla on ensi vuodesta? No en ole vielä kauhean tarkkaan ehtinyt ensi vuotta katselle, mutta tuo kuulostaa aika hyvältä. Mm? Eli siellä tosiaan on tämmöistä kaikkea kivaa ja tietysti tämmöisenä vähän erikoisempana erikoisuutena, että jos kaukoputkelle pääsee ja katsoo Saturnusta, Kaikkihan muista, että Saturnuksen on nämä komeat renkaat. Jos ei halua nähdä Saturnuksen renkaita, niin kannattaa ensi keväänä katsoa, koska silloinen näkyy ihan suoraan sivulta. Ja kun ne on niin kapeat, niin siellä on he, semmoisia hetkiä, että oikeastaan tuommoisella tavallisella kaukoputkella, niin ei niitä renkaita näe ollenkaan. Että tämmöinen erikoisuus voitte nähdä renkaattoman Saturnuksen, jos oikeaan aikaan katsotte. Kosminen sensuuri iskee. Mikä, mikä ne renkaat siellä oikein? häivyttää näkyvistä. Vaappuuko Saturnus jotenkin, vaappuuko maa, mistä on kyse? Se johtuu ihan siitä, että kun Saturnus ja maa kiertää aurinkoa, niin välillä me ollaan sitten Saturnuksen suhteen semmoisessa asennossa paikalla radoillamme, että me nähdään se ihan suoraan sieltä sivulta. Ja sitten kun taas tämä näkökulma ja Saturnuksen paikka omalla radalla vähän muuttuu, niin ne renkaat sitten me nähdään vähän enemmän yläpuolelta tai alapuolelta. Tämä on oikeastaan vähän sama kuin meillä on vuoden ajat, eli aurinko näkyy välillä korkeammalla taivaalla ja välillä matalammalla taivaalla. Ja nyt tässä syyskuussa se paistaa suoraan tuohon päivän tasajalle. että tämä on vähän sama tilanne, että me katsotaan suoraan, suoraan sitä sivulta näitä satunnuksen renkaita. Ja kun ne on niin ohuet, niin eihän ne näy sieltä sitten. Tarkoittaako tämä sitä, että me ollaan ikään kuin, jos puhutaan Tällaisesta konseptista kuin näiden planeettojen ratatasot, niin me ollaan ikään kuin samassa tasossa. Kyllä, kyllä ne on hyvin tarkkaan samassa tasossa ja juuri se, että sitten kun se Saturnuksen pyörimisakseli pysyy aina samassa suunnassa, niin kun se on siellä äh, neljänneskierroksen päässä, me nähdään tavallaan ikään kuin yläpulot, eli jos ajatellaan tämmöinen vuoden aikoja, niin mehän ollaan ikään kuin kesässä, eli, eli tämä maan... Pohjoinen pallonpuolisko on kääntyneenä kohti aurinkoa ja samalla tavalla siellä sitten oli Saturnuksen kesä ja se pohjoinen pallonpuolisko on kääntyneenä aurinkoon. Ja kun me täältä sitä katsotaan, me nähdään sitten se Saturnus ikään kuin tällä tavalla kallistuneena. Ja, ja näin ne menee sitten. Ja tämä on aina, ei tätä joka vuosi nähdä tähän, kun se Saturnuksen kiertoaika, mitä se olikaan, öh, pätkii. No mä muistan Jupiterin, mutta se tatunnus on sen verran kaukana, että sitten mä sille, ää, on, mutta, paljon mutta se on. se on aina kaksi kertaa tämän kierroksen aikana, eli, eli se taitaa olla, olla tuota tuommoisen noin 15 vuoden välein, kun me nähdään niitä sivulta. Eli ei, ei tosiaan tämä ei ole mikään jokapäiväinen ilmiö, että se näkyy tällä tavalla. Mulla tuli ihan mieleen, että me ollaan tällaisessa ikään kuin loivassa vuoristoradassa, missä me sukellellaan silleen saturnuksen ratatason suhteen. Se wii, välillä mennään alapuolelle ja välillä yläpuolelle. No joo, se siitä. Mutta siis ensi vuodesta tulossa. Kiva, selvitkää nyt tämä syksy vielä tästä. Ö, tota, ö, mä ajattelin, että kun sitä varmaan ehkä moni odottaa, niin voisi ottaa ihan tähän alkuun käsittelyyn tämä meidän syksyn jännäri komeetta C2023A3 Tsuchinsan Atlas, jota tässä on niin kuin vähän niin kuin pohjusteltu jo jonkun aikaa. Mutta tietysti tässä on se, että me siis äänitetään tätä syyskuun puolivälissä. Ja tämä komeetta on. Lähimpänä aurinkoa niin sanotussa perihelissä vasta 27.9. Ja mehän ei vielä siis tavallaan niin kuin tiedetä, että mitä sille tulee käymään, joten kerrotaan nyt tuoreimmat kuulumiset siitä kuitenkin. Öö, eli mitä sä sanoisit, Markku, että, että tota, noin, oletetaan nyt. Että kun siis tästä komeetasta nyt pitkään on ennusteet ollut sitä, että siitä tulee saa sen vajaan kahden magnitudin kohde, puhutaanko näistä magnitudista vähän lisää, mutta tota, että et kirkkausennusteet näyttäisi nyt edelleen siltä samalta, mutta kuka tietää komeetoista, niin mitä se niinku tarkoittaisi? Jos, jos meillä olisi tässä niin sanottu magnitudin kaksi komeetta, niin miltä se niinku näyttäisi suunnilleen taivaalla? Onko se mit miten kirkas? No ei se mitenkään silmiinpistävän kirkas ole, koska se on tosiaan tämmöinen sumumainen kohde, että tähde, jos meillä on toisen magnitudin tähti, niin se on suunnilleen, kuin monet tuntee otavan, niin otavan tähdet on suunnilleen sitä luokkaa, eli magnitudia 2. niin tähtenä se näkyy sellaisena, mutta kun se on tämmöinen sumumainen kohde, niin ehkä jonkinnäköisen mielikuvan saa siitä, jos tietää, missä on Andromeda-galaksi. Ja, ja, yrittää sitä Andromeda-galaksia katsoa, sehän on noin olisiko se kolme ja puolin se on himmeämpi kuin mitä nyt tämä, kometta, ennuste, kometta ennustetaan, mutta siitä saa jonkinnäköisen käsityksen, että miltä tämmöinen sumumainen kohde näyttää. Eli jonkun verran kirkkaampihan se on, ja sitten tietysti kun se pyrstö on siinä perässä, niin se on vielä himmeämpi sitten. Ja tähän tarvitaan kyllä pimeä paikka, ja kannattaa sitten yrittää etsiä semmoinen, mihin, missä näkyy sinne taivaan rantaan saakka, koska siinä matalallehan se jää. Mutta semmoinen, mikä tässä varmaan vielä puhutaan myöhemmistä kuusta, mutta tämä kuu on nyt vähän semmoinen kelju tässä tapauksessa, kun se, siellä on täysi kuu on tulossa, se on 17. päivä 10., joka on heti sen jälkeen, kun tämä kommentti on kirkkaimmillaan, niin kuuhan mokoma vähän sitä taivasta valaa se, että kyllä meillä tässä haasteita on. Joo, joo. Kannattaa ehkä ihan silleen, ellei se nyt, siis, ellei se nyt jotenkin yllätä, koska komeetathan ne, niin kuin johtuu siitä, niin kuin aiheutuu siitä, että meillä on tämmöinen murikka, jota kutsutaan sen komeetan ytimeksi. Se on semmoinen niin kuin, löyhää jäätä ja, ja tota, noin niin, erilaisia jäitä ja soraa ja semmoista niin kuin pientä kiviainesta oleva semmoinen kökkäre. Mä en tiedä miksi, mutta mä aina ajattelen sitä vanhana vanhan viennettä jäätelökankun, joka on semmoinen vähän semmoinen höttöinen. Anteeksi, taas meni sivuraiteelle, mutta tuota, ette, joo, et, siellä et sellainen... pudottanut, et, pudottanut, sitä hiekkaan sitten, niin tuli et. tämmöinen hiekkainen mössö. <suh> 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 joo, no joka tapauksessa kuitenkin tämmöinen jäätelökakku siellä porhaltaa pitkin, pitkin ja tota, siitä kaasuuntuu Asioita, kun se on lähellä aurinkoa, se lämpenee ja sitten sieltä kaasuuntuu vesihöyryä, joo, mutta sitten siellä on muitakin tällaisia niinku, muuten avaruuden kylmyydessä jäänä esiintyviä ö, aineita ja, ja siitä tulee sen ympärille tämmöinen kaasuhuntu eli koma ja sitten sille monilla, monilla komeetoilla, eli sitten kun ne on niinku, sille aktiivisia, niillä on pyrstö, eli siis pyrstötähdillä, niin tota, on sitten pyrstökin vielä, mutta... Tota, Siinä kun siitä komeetasta, kun se lämpenee ja sieltä sitä kaasua tuuttaa ulos, niin sitten siellä saattaa tietysti tapahtua tällaisia, kun se on aika taas niin hötöä ainetta. Erityisesti tämä Tsutsinsan Atlas on, on tulossa tosiaan kaukaa aurinkokunnan laitamilta ja se ei ole koskaan aikaisemmin vielä käynyt auringon vieressä, niin me ei tiedetä oikein, että miten sen sisäinen lujuus kestää tällaista höykytystä, että, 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 että murtuuko se esimerkiksi useampiin palasiin ja, ja miten se sitten vaikuttaa, että periaatteessa siinä tapahtuu kirkastumista siinä vaiheessa, mutta tapahtuuko kirkastuminen sillä lailla, että sitten kun se on meidän taivaalla, niin sit siitä ei olekaan enää oikein mitään jäljellä. Emme tiedä tällaisia asioita. Hyvin jännää on siis, on siis edelleen. Ja Tämä tulee Suomen iltataivaalle suunnilleen 10.10. 10. .10 lännen ja lounaan välille. Se on vielä hyvin vaalealla taivaalla, 10, 10. mutta siitä niin kuin ihan päivissä se kohoaa korkeammalle ja pimeämmälle taivaalle. Tämä komeetta on lisätty tässä vaiheessa jo Ursan tähtikarttoihin, eli sitä voi sieltä niin kuin sitten suunnitella havaintojaansa, jos haluaa Ursan tähtikarttaa siihen käyttää, niin se onnistuu, mutta et se varsinaisesti on Suomen taivaalla sitten nähtävissä vasta 10.10. .10. eteenpäin jonkinlaisessa kirkkaudessa. Mutta että me tietysti seurataan kirkkauden kehittymistä tässä lokakuun aikana, ja, ja Ursa kyllä niin kuin tiedottaa sitten tarkemmin sivuillaan ja sosiaalisessa mediassa, ja, ja, ja tiedotteilla, ja kaikilla mahdollisilla savumerkeillä, ja, ja tulkitsevalla tanssilla sitten, että miten se komeetta siellä nyt niin kuin näkyy. Mutta se on valitettavasti nyt ainoa, mitä me voidaan kertoa siitä, että tällä hetkellä se näyttäisi olevan tulossa se magnitudin kaksi kohteeksi. Ne magnitudit kertoo sitten niille ihmisille, jotka niistä jotain tietää, mutta tota noin, niin semmoinen ei niin kovin spektaakkelimainen, mutta silti ihan kelpo komeetta, jos se nyt siihen kakkoseen sitten jää. Kyllä, ja se tavallaan kirkkaimmillahan se on ilmeisesti tuossa, kun se on lähimmillään maata 12 päivä, että niillä, niillä nurkinhan se on kaikkein kirkkaimmilla, se alkaa himmetä siitä ja tietysti nousee vähän korkeammalle siellä taivaalla, että se on tuolla lännen, länsiluoteen luoteen suunnalle. Ja oikeastaan ei sillä tavalla sen ehkä löytää parhaiten. Melkein suosittelen, että, ot, että kiikarit, kiikarit käyttöön ja tuota, kun monet tuntee otavan, lähdetään otavasta. Mm. niin se otavan kauhan varsi, se kaareva varsi, niin kun sitä kaarta, kaarta seuraa tuonne kohti länttä ja, ja luodetta, niin päätyy tähän Arcturus-tähteen. Arcturus on aika kirkas tähti siellä. E, Tämä kometta on sitten ei kauhean kaukana Arcturuksesta. Arcturuksen vasemmalla puolella, sillä tavalla, että jos kiikarilla vaikka katsoo sinne suuntaan, niin kun Arcturuksen pistää sinne näkökentän, oikealle puolelle, niin kyllä se kommentta pitää siinä kiikarin näkökentässä aika hyvin olla, että sen kyllä varmasti kiikarilla paljon paremmin löytää kuin paljaan silmin ja varsinkin kun sitä joutuu sieltä vähän vaalealta iltataivalta vielä hakemaan, niin se voi olla, että kiikarit olisivat todella hyödylliset siinä. Ja tietysti täytyy muistaa, että kun tietää nämä kauniit, lokakuiset, selkeän kuulaat illat, niin kyllä siellä joka ikinen hetki täytyy käyttää hyväksysaikoa jos nähdä, koska ei niitä selkeitä iltoja kovin monta varmasti Ola ja toivon mukaan se, että olisi edes joku tämän viikon parin aikana selkeä, että olisi edes pieni mahdollisuus nähdä sitä. Mutta tosiaan me palataan sitten komeetta asioihin vielä lokakuussa Ursan tiedotusvälineissä. Öö, mennään näihin tavanomaisempiin taivasasioihin nyt sitten, eli lokakuun näihin normaaleimpiin juttuihin. Eli siis loka lokakuussahan on jo tosi pimeätä vai mitä? <lokaku> Kyllä, kyllä. Tämä, niin kuin aina tulee mainostaa, että lokakuu on yleensä se vuoden pimein kuukausi. Ja tämä nyt johtuu ihan siitä, että tosiaan alkaa lehdet pudota puista. Ei ole vielä varsin, no ainakaan Etelä-Suomessa ei ole lunta maassa, märkää, mustaa, ei ole tämmöistä hajavaloa paljon, niin Kyllä se taivas yleensä sitten niin, niin, tumma on, kun se tumma voi olla, että kun mennään tuonne pitemmälle talveen, niin sitten siellä alkaa olla lunta ja hajavalon määrä lisääntyy ja ei enää ole niin, niin pimeä. Että siinä mielessä tosiaan tämä lokakuu on, olisi erinomainen kuukausi ja ainoa pieni haitta on se, että tämä on myös yksi niitä pilvisimpiä kuukausia. Ja tässä vielä sitten tuossa kuun lopulla siirrytään niin sanottuun aikaan eli pois kesäajasta, kun ei me ole siitäkään siirtelystä vielä päästy eroon, niin, niin tota, sitten vielä vähän helpottuu tämä, tulee vieläkin aikaisemmin sitten pimeätä. Mutta no niin, no, eli siis silloin kun yötaivasta näkyy pilvien takaa, niin sitä sitten tosiaan näkyy. Mitä kaikkea siellä siis näkyy? Aloitetaan ihan tähti taivaasta, eli, eli, millainen se nyt on lokakuussa? se on oikeastaan vielä tämä, kun ilta pimeenee, niin siellä näkyy vielä sitten tuonne vähän lännen suuntaan, lounaan lännen suuntaan, niin näkyy niitä, mitä kesällä nähtiin. Esimerkiksi nämä kesäkolmion kirkkaat tähdet löytyy vielä sieltä Jotsenen, Deneb ja, ja, vegaa Vega ja Kotkan altaaria, mutta ne alkaa painua sinne lännen suuntaan. Ja Otava, iso karhun Otava, se lymyää tuolla pohjoisessa. Se on siellä kivasti tai päällä tai metsä, päällä siellä. Näkyy, näkyy, oikein hyvin, ei tarvitse kauhean ylös kurkottaa. Mutta sitten kun yö kuluu pitemmälle, niin sieltähän rupeaa nousemaan niitä talven ja pikkuhiljaa tuolta idästä ja kaakosta. Tosin kyllä tälle puoleen yön saakka kun mennään, niin silloin sillä rupeaa näkymään jo aamuilla varsinkin sitten ne talven Se on sinne mielessä, on aika kiva ja mielenkiintoinen tämä syksyn tähtitaivas, että kun ilta pimeenee, joka iltahan se pimeänä aina pikkasen aikaisemmin kuin edellisenä iltana, niin se luo tämmöisen illuusion siitä muuttumattomasta tähtitaivasta. Mutta tietysti, että jos me mennään joka ilta samaan aikaan, samaan kellon aikaan katsomaan, niin siinähän me nähdään, että kyllä se tähtitaiva siellä koko ajan vähän kehittyy tuonne talven suuntaan. Että tämmöisiä asioita voi tässä niin syksyn kuluessa katsoa. Ja sitten kun tullaan tosiaan tuonne lokakuun loppupuolelle, niin se on ja varsinkin kun siirrytään sitä normaalia aikaa, niin kello ei vielä kovinkaan paljon ole, kun alkaa olla jo varsin pimeä, että siellä on sitten sillä tavalla helppo sitä katsoa sitä iltataivasta. Ja silloin kun se taivas on pilvetön ja, ja, tosi pimeä, niin linnunrata näkyy edelleen tosi mainiosti siellä kulkee liki niin kuin pää, tuon taivaanlain. Kyllä, kyllä tämä syksy, syksy jos koskaan on se linnunradan katsomisaika, koska juuri se taiva, taivas on, taustataivas mahdollisimman pimeä ja linnunrata näkyy korkealla ja komeasti. Eli jos mennään ihan tuonne puoleen yön saakka, niin sehän on tuossa makaa suunnilleen idä, idästä länteen poikki taivaan. Että se on todella, todella kyllä hienon näköinen sitten, kun pääsee pimeään paikkaan katsomaan. Ja nyt kannattaa sitten vähän tuolta kalenterista katsoa, että milloin ne kuuttomat yöt ovatkaan ja yrittää sitten niinä kuuttomina öinä päästä semmoiseen riittävän pimeään paikkaan, riittävän kauas kaikista valoista. Ja kun silmät siinä puolessa tunnissa alkaa tottua siihen pimeään, niin kyllä se linnunradan sitä pompsahtaa oikein komeasti esille. Ja kuuttomista, joista kun puhutaan, niin me puhutaan ihan kuun alusta ja sitten ihan kuun lopusta, että meillä on täysi kuun 17.10, niin kuin tosiaan mainittiinkin, niin, niin sitten ollaan siitä Kuu on auringon suunnalla tosiaan tuossa ihan kuun alussa ja kuun loppupuolella, niin silloin on näitä, näitä kuuttomia ja siinä mielessä pimeitä öitä. Ja jos nyt ne kiikarit on siis kaivettu esiin jo vähintään komeettaa varten, niin, niin jos vaikka olisi vähän niin kuin vähemmänkin pimeä se paikka, missä on ja tietää, missä se linnunrata menee, niin suosittelen suuntaamaan kiikarin siitä linnunradan suuntaa kohti, koska siis se tähtien määrä siellä on ihan posketon. Se on aivan niin kuin huikea. Kyllä ja kiikari tai pieni kaukoputki tai mikä tahansa, mitä, mitä enemmän sitä optiikkaa siinä on, niin sitä, sitä, syvemmälle ja sitä enemmän niitä tähtiä näkyy, että ei ne sieltä ihan heti lopu, että kyllä se todella on semmoinen. Ja sitten vielä valokuvaaminen on yksi tämmöinen, missä valokuvaan saa aika helpostikin niitä tähtiä, ties kuinka paljon, että kyllä se linnunrata on juuri semmoinen, mikä kun, kun on sopiva paikka, niin se, se todella on tämmöinen hieno kohde, mutta se ikävä kyllä, niin se on myös juuri tämmöinen vähän niin kuin sumumainen kohde siinä mielessä, että heti kun meillä on vähän taustavaloa, niin sinne se hukkuu, ei, ei sitä enää kunnolla näe. Joo, mutta tosiaan niin kuin, äh, absoluuttisesti valtaosa kaikista niistä tähdistä, mitä me edes teoriassa voidaan nähdä, on siinä, <laughs> siinä, kapeassa rannussa siellä, mikä, mikä on, niin tota, siinä mielessä niin – voi pojat, siellä niitä tähtiä on. Mutta hei, mennään nyt näihin tota, vähän kirkkaampiin pisteisiin taivaalla, eli planeettoihin. Niin mitä siellä lokakuussa meillä on havaittavissa? Oikeastaan tilanne paranee koko ajan. Et siellä lähdetään ihan näistä sisemmistä Merkuriussa Venus, mitkä kiertää aurinkoa lähempänä kuin Maa, niin ne nyt ei näy. Eli Venus on siellä matalalla taivaanrannassa, että se ei oikeastaan Suomesta sitä ei vielä näe, mutta se paranee tämä näkyvyys sillä, että kun mal maltaa tuonne joulun saakka odotella, niin kyllä se pukki sieltä sen venuksen iltatähtenä tuo näkyviin. <coughs> mutta sitten tuota, jos mennään tänne myöhemmän yön taivaille, niin tuota, no, mennään järjestyksessä Mars. Sehän on nyt näkynyt jo aamuyöllä ja näkyy yhä paremmin. Ja tuossa lokakuun lopussa niin Mars nousee ja Yhä korkeammallinen, että se on etelässä tuossa ennen aamun sarastusta. Mutta ei sitä tarvitse ihan sinne aamun sarastukseen saakka odottaa. Se nousee, kun se tulee niin korkealle, se nousee tuolta koillisesta. Eli suunnilleen samasta suunnasta, missä aurinko nousee keskikesällä, niin tämä Mars nousee tuota joskus jo ennen puolta yötä. Se alkaa näkyä koillisen suunnalla. Ja ihan sama sitten Jupiter on jo jonkun verran lännempänä. Jupiter nousee vähän aikaisemmin, ehkä tuossa ilta yhdeksän jälkeen alkaa myös sieltä koillisesta näkyä. Jupiterhän on niin kirkas, että se on, se on, kyllä helposti nähtävissä ja löydettävissä sieltä. Ja, ja vastaavalla samalla tavalla ne aamuyöllä se on, on korkealla etelässä. Että nämä kaksi, kaksi, tämmöistä hienosti näkyvää planeettaa sitten kyllä on tuolla keskiyöllä ja aamuyöllä. Ja kun mennään sitten kohti vuodenvaihdetta ja ensi vuoden alkua, niin ne näkyy yhä enemmän enemmän sitä illalta ja iltataivaalla myöhemmin. Mutta sitten tämä viimeinen paljansimmin näkyy, eli Saturnus. Ja Saturnus on näkyy iltataivaalla ihan kivasti. Ei se mikään silmiinpistävän kirkas ole, mutta se löytyy tuolta etelän suunnalta. Se on etelässä tuossa ennen puolta yötä ja tuommoisen vain parinkymmenen asteen korkeudella. Mutta tuossa 14. päivää. eli samaan aikaan kun kometta voi ruveta etsimään sitä länsitaivalta, niin sillä etelätaivaalla kuu on Saturnuksen lähellä. Eli, ja Se on vielä itse asiassa hyvinkin lähellä, silloin 14. päivä, niin lähimmillään se on vain noin, kun nähdään sen läpimittansa etäisyydellä sitä Saturnuksesta, eli todellakin siihen jää semmoinen kuun kun verran tilaa tämän kuun ja Saturnuksen väliin, eli todella vaikka kiikarilla katsoo, niin se on aika hienon näköinen, mutta valitettavasti tosiaan kiikarilla Saturnuksen renkaita näy, mutta kaukoputkella näitä tietysti näkyy, mutta mutta Tämä satumaan, sillä tavalla, se ei, ei tunnista sitä, niin löytyy ainakin kuun avulla. Joo. Huonosti siksi, että me ollaan jo lähellä sitä tasoa, missä ne renkaat melkein katoaa näkyvistä. Et siinä mielessä ne ei ole kauhean vielä, tai tässä vaiheessa. Joo, ei ne, ei ne niin komeasti näy kuin mitään valokuvista. Monta kertaa katsot, onpa satun sen renkaat, komeat, niin ne on aika tämmöiset litteät siellä, että kyllä se renkaaksi tunnistaa, mutta tosiaan se, että ei se. Enemmitkään enää, enää se. täytyy tuommoinen, tosiaan se satunnuksen kiertoaika auringon ympäri on noin 30 vuotta ja tarkoittaa sitä, että 15 vuoden välein me nähdään tällä tavalla ne sivulta. Ja, eli tästä kun mennään semmoinen seitsemän ja puoli vuotta eteenpäin, niin silloin ne näkyy kaikkein parhaimmillaan. Odotelkaa, että se seitsemän vuotta, niin sitten ne on kaikkein komeimmillaan. Mutta kyllä tässä vaiheessa, jos asuu pääkaupunkiseudulla, niin tuossahan alkaa meillä taas tosiaan ne tähtinäytökset lokakuun puolivälissä kaivopuistossa, niin joka ilta, paitsi maanantaina, jos vaan on selkeää, seitsemästä yhdeksään on torni auki. Eli kyllä siellä varmaan Saturnustakin katellaan, kun se niin illalla on siinä kivasti näkyvissä. Eli tota, Saturnuksen renkaiden tilanteen voi käydä toteamassa. Ei tarvitse odottaa seitsemää vuotta. Kyllä, ja nyt nimenomaan tänä syksynä käy. Sehän on tosiaan, kun ajattelee sitä Ursan tornia, niin se on siellä etelässä kivasti hollilla tumman meren päällä tämä Saturnus, että kyllä se varmasti yksi niitä suosikkikohteita siellä iltanäytöksessä on. Nyt mä ihan menin, harhauduttiin näihin Saturnuksen renkaisiin. Tässä oliko sulla vielä planeetoista jotain sanottavaa? No ei, tähän loppuun nämä paljon siinä näkyvät. Voisi tietysti puhua Uranuksesta ja Neptunuksesta, kun nekin näkyy, mutta melkein jättäisin näin vaikka johonkin toiseen kertaan, että kun niihin tarvitaan kuitenkin se kiikari tai kaukoputki, että niitä sieltä ylipäänsä löytää, niin melkein lopetetaan satunnuksen nyt tämä planeettakatsaus. Ja siinä on vielä tosiaan se, että Uranus ja Neptunus on sellaisia, että ne voi olla vaikea erottaa taustataivaan tähdistä, riippuen vähän, että mitä, mitä laitetta käyttää. Että et se jo, että tietää sitten se kaukoputkensa suunnata oikeaan suuntaan, niin siinä podcast ei ole kauhean hyvä apuväline. Mutta hyvä, siinä meni, oli planeetat sitten ja, ja tota, me mietittiin vähän, että kun toi kuu on nyt siellä ja kuu on aina kiva, mutta sitten kun se vähän niin kuin toistaa itseänsä tietyllä tavalla, niin, niin voisi tässä vaiheessa vähän käsitellä sitä, että et, et miten, miten se, koska me aina välillä tykätään näitä ihan perusasioita täällä kerrata, niin, niin kuusta nyt ihan se, että ku, kuun liike on vähän vaikea se on mullekin vaikeaa. Mulla on kuitenkin kaiken maailman koulutusta ja, ja, olen tässä hommassa ollut yli 13 vuotta tässä vaiheessa, niin aina vaan menee aivosolmuun, kun me yritetään sitä kuuta siellä taivaalla jotenkin vääntää oikeaan asentoon, niin, niin Miten sä kuu oikein, Markku avaa meille vähän, että miten kuu oikein liikkuu taivaalla ja mistä se löytyy ja miten sen vaiheet menee? Joo, yksi, yksi tämmöinen Hankaluus tietysti on siinä, että kuu on se kappale, joka kiertää maata. Ja tämä tuo sitten oman hauskuutensa siihen, koska samaan aikaan maa sitten kuun, kuunsa kanssa niin kiertää aurinkoa. Ja tämä auringonvalohan tietysti saa aikaan nämä kuun vaiheet. Eli kun me täältä maanpinnalta sitä kuuta katsotaan, niin missä se on suhteessa aurinkoon, niin me nähdään eri määrästä pintaa valaistuna. Silloin kun se on siellä vastakkaisella puolella kuin aurinko, niin me nähdään täysi kuu. Ja sitten kun se on siellä samalla suunnalla kuin aurinko, me nähdään uusi kuu, tai, tai, ei nähdäkään sitä, mutta se on uusi kuu sitten. Ja sitten kun se on siinä välillä, niin nähdään eri pintaa valaistuna. Mutta ei tässä kaikki. Sitten tietysti se, että se kuu näkyy eri aikoina vuotta vähän eri tavalla, koska niin kuin nyt tuossa aikaisemmin jo tuli mainittua, niin näin syksy, syksyiltoin tai syksynä, niin tämä kuun ensimmäinen neljännes näkyy hyvin matalalla. Eli se näkyy nyt siellä, missä aurinko näkyy talvella tai missä täysikuu näkyy tuossa keskikesällä. Ja sitten taas tuo täysikuu, se alkaa nyt pikkuhiljaa näkyyhän korkeammalla ja korkeammalla, kun mennään tuonne joulukuulle, niin se täysikuu taas näkyy hyvin korkealla taivaalla ja kesällä, kesä-heinäkuussa se näkyy taas hyvin matalalla. Eli periaatteessa nämä kuun näkymiset on ihan samalla tavalla kuin auringon näkyminen. Mutta kun se auringon näkymisen vaihtelu on, on tämä yksi vuosi, eli kesällä me nähdään aurinko tietyllä tavalla ja talvella tietyllä tavalla, etelässä onko se korkealla tai matalalla, niin kuu, vaikka se käy ne samat vaiheet, niin se, se tapahtuu aina eri aikoina tätä kuun kiertoa. Eli välillä se on matalalla, kun me ollaan sitten täällä ensimmäisen neljäksen aikana, ja sitten taas se voi olla matalalla, kun kesällä esimerkiksi, kun se on, on tuota täysikuuja, niin edelleen, niin tämä ehkä vähän sotkee myös sitä, että se kuu ei aina samassa vaiheessaan ole yhtä korkealla sillä taivaalla. Ja sitten kun se liikkuu vielä, kun se kiertää sen noin 28 vuorokaudessa maan ympäri, niin se on aina sitten, joka vuorokausi se on sitten semmoisen, no jos sanotaan, että ojentaa käden suoraksi ja avaa vaaksan auki, eli peukalon kärjen ja ja etusormen tai keskisormen kärjen välinen matka, ja katsoo taivaalla, miten pitkä matka se on siellä, niin se on suunnilleen se matka, minkä kuu kulkee vuorokaudessa. Eli seuraavana päivänä se on sitten sen verran jo kauempana siellä idän suunnalla, että tämä kuu liikekin sitten, niin se aiheuttaa tämmöisen oman hauskuutensa. Eli tässä on tavallaan se, että kuu toisaalta kiertää maapalloa, se kiertää maapalloa vastapäivään, eli... Jos maapallo olisi jotenkin, maapallo lakkaisi pyörimästä, niin kuu, ja me oltaisiin siellä yöpuolella, niin kuu pikkuhiljaa piipertäisi siellä eteenpäin niin kuin meistä meillä niin vasemmalle, eli idän suunnalle taivaalla. Mutta koska maapallo pyörii, niin kuusit kuitenkin niin sukkelaammin ikään kuin painuu sit samaan, se niin kuin seuraa aurinkoa taivaalla ja laskee länteen. Mutta sitten aina kun taas tulee tai vuorokausi vaihtuu, niin sitten se kuu kuitenkin siellä pikkuhiljaa sitten kuitenkin myöskin siirtyy sinne idän suuntaan. Niin tässä on tämmöinen niinku kahteen eri suuntaan tapahtuvaa kierto- ja pyörimisliikettä ja, ja se tekee siitä vähän veikeätä välillä ymmärtää, että miten se kuu siellä oikein liikkuu. Mutta milloin se nyt oli siis paras aika havaita kuuta, eli siis nythän meillä on se ensimmäinen neljännes, eli tämmöinen niin kuin kasvava puolikuu. se on tosi, tosi matalalla, ekso taivaalla Joo, se on Iltaisin. Nyt tuota, todella, ei se Pohjois-Suomessa edes että se on, on, todella jää alas nyt. Se on, tämä syksy on tosiaan siinä mielessä huono aika katsoa sitä, sitä vaihetta, koska se, se, jää sinne alas. No, kyllä se nyt tuossa esimerkiksi viime yönä, tätä, kun tätä nauhoitusta tehdään, niin, tehtiin, niin tuota, Edellisen yönä mä katselin tuossa puolen yön jälkeen, kun oli melkein täysi kuu, että kyllä se aika kivasti alkaa sitä näkyä, mutta kyllä se matalallahan se on vielä, että tämän syksyn, syksyn kuun katsomiset, niin sanotaan täydestä kuusta sinne viimeiseen neljännekseen aamuvirkuille on ihan sopivaa askaretta, mutta sitten kun mennään talveen, niin taas näkyy paremmin ja keväällä sitten taas on näille illan katsojille on hyvä, koska se keväällä tämä ensimmäinen neljännes, sehän näkyy komeasti ja korkealla sitten kevättä ilta Ja se, minkä takia näistä neljänneksistä tai puolikuista puhutaan, on se, että silloin, koska kuu on täy, silloin kun se on täysikuu, niin se on tosi kirkas. Voi olla jopa aurinkolasit tarpeen, jos siitä haluaa jotain erottaa paremmin, että se ei niin häikäsisi. Niin siinä yön ja päivän rajalla, kuun pinnalla, eli niin sanotulla terminaattorilla, joka tulee takaisin joka kuukausi, niin, niin, siellä sitten näkyy tällaista, erityisesti kiikareilla, niin alkaa jo erottaa vähän tällaista röpöä sitten, riippuen siitä, että kuinka niinku rajuja pinnanmuotoja siinä on alla, että, että, isoimmat kraatterit, niin kuin tykoja tällaiset, niin erottuu sieltä kiikarillakin, mutta että Siinä se kuun pinnan epätasaisuus alkaa tulla näkyviin siinä Yön ja päivän raja, rajapinnalla. Eli siinä ja mielessä tämä. se on niin kuin aika kiva. Ja tämähän tietysti on yksi semmoinen hauska havaintokohde, että jos kiikarit on käytettävissä, niin katselee aina vähän eri vaiheessa sitä kuuta ja millä tavalla ne varjot siellä kuun pinnalla näkyy. Tietysti pieni kaukoputki on vielä parempi, mutta kiikarilla näkyy kyllä yhtä hyvin. Sitten kun me mennään kohti täyttä kuuta, niin se, se muuttuu vähän sellaisen litteeksi, koska siellä täydenkuun kuun hetkellä kaikki varjot katoaa, koska se aurinko paistaa ihan kohti suoraan sinne kuun pintaan, niin ei siellä synny niitä varjoja niistä vuorista. Mutta juuri tämä, niin tämä puolen kuun aika on semmoinen äh, kiva hetki, koska siellä sitten juuri tämän yön ja päivän rajalla näkyy näitä äh, palastoja, vuoren huippuja näkyy siellä lähellä ja alkaa näkyä ehkä näiden vuorten varjoja vielä, kun se aurinko hyvin viistosti hyvin osuu sinne kuun pintaan, että tämä on siinä mielessä paljon mielenkiintoisempia juuri nämä kuun muut vaiheet kuin se täysikuu, vaikka, vaikka sitä laulussa kerrotaankin tästä täysikuusta, niin se on vähän semmoinen rittiä. Jepulis paistaa joka taskun pohjalle se aurinko siellä kuussa tähti tuon täysikuun aikaan, mutta hei. Meillä on muutamia meteoriparvia lokakuussa aktiivisena. Ne ei ole kauhean riehakkaan runsaita, mutta kyllä niistäkin silti voisi jotain sanoa. Mitäs meillä on siellä lokakuussa? siellä taitaa olla drakoniideja, orioniideja ja sitten taurideja. Eli kovasti nimiä on, mutta eihän nämä niin kuin sanoit niin mitenkään kauhean runsaslukuisia ole. Että nämä ensimmäiset nämä drakoniidit, niin ne on tuossa 6. ja 10. päivän välillä taitaa nyt olla se maksimi kahdeksas päivä. Et sieltä muutama tähden tunnissa sitten näkyy, mitä siihen tulee. Sitten, mutta sitten nämä Orionit, ne on pikkasen ehkä tämmöinen runsaampi. Se on tuossa 21. päivä on niin maksimi ja siellä on ehkä tuommoinen kymmenisen tähden tunnissa. Ja kun ne näyttää tulevan tuota Orionin tähdistön suunnalta, mikä nyt nousee vasta tuolla puolen yön jälkeen sitten tässä syksy niin se aamuyön parasta aikaa sitten katsella näitä. Mutta mites kuu sitten? Se on kuitenkin tuossa 21.10. niin on edelleen varsin täysi se kuu. No se on se, on se kuu, on taas sitten siellä sotkei tänä vuonna. Että, joka vuosi vähän eri tavalla, että se on että tänä vuonna sattuu se kuun. Se menee sitten kohti viimeistä neljännestä siellä, niin se on juuri nimenomaan sitten sitä sitä taivaan osaa valasemassa siellä aamuyöllä, että siinä mielessä se aamuyö nyt ei kauhean hyvää tänä, tänä, vuonna ole katsella. Ja sitten vielä se kolmas, eli nämä taudit, niin ne vissiin saattaa olla suunnilleen koko lokakuun, kun niitä näkyy, mutta siellä ei kovin paljon niitä eh, näy. Maksimit on vasta marraskuun puolella ja ajoittain siellä ilmeisesti jotain tulipalloja saattaa tulla nimenomaan tähän liittyen, että niiden todennäköisyys ehkä pikkasen kasvaa, mutta ne on melkoisen vaatimattomat muuten. Mutta nämä kolme nyt tämmöistä, mitä voi sanoa, että tässä lokakuun aikana tähdellento parvien näkyy. Mutta joka yö, jos on vaan riittävän pitkään ulkona ja siellä on selkeitä, niin siellä näkyy tällaisia satunnaisia tähdenlentoja, joita tulee sitten. Ne ei kuulu mihinkään parveen, vaan ne on jotain satunnaisia rippeitä sitten, mitkä osuu meidän, ilmakehää ja aiheuttaa näitä tähdenlentoja, niin miten nämä niin kuin, näiden runsaudet suhtautuu siihen, että mitä siellä näkyisi joka tapauksessa? Niitä on näitä satunnaisia, niitä on yleensä muutama tunnissa parhaimmillaan ja yleensä aamuyöllä enemmän kuin iltayöstä johtuen siitä, että me aamuyöllä just katsotaan sinne suuntaan, mihin maaradalla liikkuu ja me ikään kuin mennään pahkin niitä hiekansiruja, hiekanjyväisiä, kivemurusia, mitä siellä on, niin aamuyöllä niitä näkyy noin tilastollisesti, ehkä vähän enemmän, mutta voisit kyllä näitä mihin tahansa aikaan yöstä, kun, kun vaan jaksaa kärsivällinen olla ja hyvä tuuri osuu, niin kyllä niitä tähdenlentojakin aina silloin tällöin siellä vilahtaa. Mutta voi vähän suhtauttaa, suhteuttaa just erityisesti rakoniideja ja taurideja, että, että ne on niin kuin samaa luokkaa kuin niiden satunnaisten tähdenlentojen määrä siellä taivaalla. Että orionidit aiheuttaa sitten vähän enemmän tota piikkiä sinne, mutta tietysti se se kuu siellä vähän sitten niitä himmeimpiä orionideja sieltä syö vähän tai paljon. No joka tapauksessa, mutta siellä on siis tähdenlentoja, näkyy, uskokaa pois. No mennään sitten vielä ilmakehään tähdenlentojen saattelemana. Eli, eli tota, mitä, mitä ilmakehän valoilmiöitä meillä on lokakuussa taivaalla? Kyllähän tietysti tämä lokakuu, kun alkaa nämä, yöt kylmetty siellä, niin on esimerkiksi tämmöisiä sumuja, tulee sumuhaloja, kaikkia erinäköisiä sumuilmiöitä alkaa tulla ihan kivasti näkyviin kangastuksia yhtä lailla, kun on isoja lämpötilaeroja maan ja ilman välillä tai veden ja ilman välillä siellä. Mutta ehkä tässä tosiaan kannattaa nyt mainostaa näitä revontulia, koska nyt me ollaan tämmöisessä aika eksoottisessa vaiheessa, että tuo aurinko on äitynyt aika aktiiviseksi ja sinne että revontulia tuntuu hyvä, että jokainen yö täällä, jopa melkein Etelä-Suomessa saakka näitä revontulia näy, niin nämä on semmoinen, mitä kannattaa tietysti nyt tässä muistaa syksyn aikana aina katsella ja ihailla. Ja kun tässä on tietää, että viimeisten viikkojen ja parin kuukauden aikana, kun Yöt alkoi pimentyä, niin ihan Etelä-Suomessa saakka on kyllä aika, aika komeita revontulia näkynyt, puhumattakaan siitä, mitä tuolla vähän pohjoisempana näkyy muistan, kun vielä joskus muinoin suoritin opiskeluja Helsingin yliopistolla ja, ja tuossa tota, toissa syklin ollessa siinä loppuvaiheessa on kaksi, syklin numero 23 ja, ja, tein siellä töitä yhdessä aurinkoa mallintavien, auringon toimintaa mallintavien ihmisten kanssa ja Siinä sitten arvailtiin, mitä sylki 24, eli se edellinen sykli, että mitä se mahtaa, millainen se mahtaa olla. Ja se ikään kuin, se oli semmoinen merkillinen no okei, se oli kaksi huippunen ja jäi tosi vaisuksi se edellinen sykli. Ja siitä oltiin ihan ihmeissään silleen, että no miten se aurinko nyt tälle ja oho. Ja sitten ajateltiin, että tämä sykli 25, eli jonka huippua me tässä nyt suunnilleen eletään, että siitä tulee varmaan kanssa aika loiva ja, ja ennusteet oli hyvin matalia, mutta nyt miten tämä sykli 25, eli miten se auringon pinnan, paljonko siellä on ollut pilkkuja, ja miten se on sitten ollut magneettisesti aktiivinen, niin se onkin ollut sitten taas paljon aktiivisempi kuin se edellinen lässähtänyt sykli, että nyt me, tämä vaikuttaa enemmän saa sieltä normaalilta. Tai ainakin sellaisia, mitä sykli 23 oli. Nyt varmaan kaikki on ihan sykleissänsä tälleen mennyt päästä sekaisin. Mä syytän pelkästään sitä, että, että tein töitä niiden auringon toimintaan mallintavien ihmisten kanssa. Mutta toisin sanoen, siis tämä on vähän yllättänyt nyt taas tämä sykli 25. Tämä on ollut ennusteita paljon korkeampi, mutta ei nyt mitenkään semmoinen, niin kuin, että oh, mitä aurinko tekee, nyt emme voi lainkaan, että se olisi aivan poikkeuksellisen aktiivinen. Siitä ei ole suinkaan kyse. Mutta tässä on nyt näkynyt, ainakin mun silmiin on, on osunut uutisvirrassa tällaisia aika niin kuin aurinkojuttuja siitä, että mitä auringon aktiivisuus voisi pahimmillaan tehdä ihmiskunnalle. Öö, niin ja sieltä siis teoriassa aurinko olisi kykenevä töräyttämään semmoiseen kunnon purkaukseen, joka jos se osuisi maapalloon aika ikävästi, niin siellä voisi erityisesti satelliitit ottaa hittiä ja tämmöinen hyvin hienovarainen elektroniikka, mitä me, mihin meidän sivilisaatio pitkälti rakentuu, mutta ei, ei sellaista niin kuin tuuttausta silleen, että ihmiset vaan jotenkin suorin jaloin kuukahtaisi kadulle, että siitä nyt ei ole kyse, mutta että mitä sä ajattelet Markku, että mitä tästä auringon aktiivisuudesta pitäisi ajatella, jos jollakulla kuulijalla on tullut jotenkin pientä hikeä otsalle näistä otsikoista? Sanoisiko, että ei mitään uutta auringon alla. <hämmen> että, nimittäin jos katsoo tämä viimeisen 200-300 vuoden aktiivisuuskäyttäytymistä, tämähän on tietysti menennässä 11 vuoden jaksoissa ja, ja tuota, siellä on välillä on enemmän aktiivisuutta, välillä vähemmän aktiivisuutta, niin kuin tuossa sanoit, niin tämä Tämä 22 vuotta sitten vuosituhannen alussa ollut tämä sykli 23 maksimi, niin sehän oli suunnilleen tätä luokkaa, mitä me nyt parhaimmillaan tässä tällä hetkellä eletään. Ja sitten taas tuo seuraava, mikä oli tässä välissä, niin se jää matalalle. Ja tosiaan niin kun tätä ennustettiin, että tämäkin jää matalalle, mutta toisin kävi. Ja jos tuonne menneisyyteen päin katsotaan, niin kyllähän siellä sitten on ollut, ollut näitäkin aktiivisempia. Ja, että eihän tämä sillä tavalla mikään poikkeuksellinen ole ja tämä vaan niin osoittaa sen, että ei me vieläkään oikein täysin ymmärretä sitä, että millä tavalla tämä aurinko toimii tai, tai me ei pysty ennustamaan sitä. Me tiedetään varsin hyvin, mitä siellä tapahtuu, mutta se on tämmöinen puolikaottinen ilmiö, että, että me ei niin kuin pystytä ennustamaan sitä tarkasti, että mitä siellä esimerkiksi vaikka seuraavan aurinkosyklin tapauksessa tapahtuu. Me tiedetään, että se tulee tuossa noin 11 vuoden. Päästä ollaan taas maksimissa, mutta ei tiedetä sitä, että onko se kuinka aktiivinen, onko se kuinka pieni. Ja ei, en mä niin kuin tässä näe itse ainakaan mitään semmoista ihmeellistä. Täällä on, täällä on normaalia auringon aktiivisuutta ja välillä se, nämä maksimit on isompia ja välillä pienempiä. Ehkä tässä on just se, että vaikka me katseltaisiin aikaa taaksepäin parikin sataa vuotta ja, ja todetaan, että aurinko on ollut aika lailla niin kuin tehnyt tätä samaa, mitä se tekee nytkin, mutta se just se, että ihmiskunnasta tai tästä meidän yhteiskunnasta on tullut herkempi tällaisille äh, hiukkaspurkauksille, äh, niin, niin koska meillä on tosiaan esimerkiksi vaikka GPS-satelliitit, mitä itse tunnet tosi hyvin, ne on sinun työllesi olleet oleellisia, niin, niin niin ehkä tämä enemmän nyt silleen pitäisi lukea, että, että ne ihmiset, jotka tekee, tekee näitä satelliitteja ja muita tällaisia niin elektronisia komponentteja ja muita, että ne voi niin kuin, kannattaa huomioida se, että, että niiden olisi parasta kestää myös tämmöinen ärhäkkäämpi avaruussää. Et Kyllä ei tämä, on tietysti, tämä, tämä on tietysti yksi semmoinen, juuri nämä satelliitit on, on tämmöinen, kohta, missä jos tulee kova hiukka, iso hiukkas purkaus, niin ne saattaa sitten siellä kärsiä, mutta oikeastaan ehkä se suurempi, melkein suurempikin vaara on nämä sähköverkot. Mm. Ainakin nyt väitetään, että Suomen sähköverkko kestää. Nämä tämmöiset voimakkaat purkaukset, kun ne sitten ilmakehään tulee, niin nehän generoi sitten ylimääräistä virtaa tuonne sähköverkkoihin ja siellä sitten sanotaan, että jo pahimmillaan, niin Nämä muuntajat poksahtelee siellä sitten, kun ne enää kestä tätä ylimääräistä kuormaa siellä. Ja kyllähän näitä on tapahtunut, esimerkiksi Kanadassa oli tuossa, mitä mm. tässä on aikaa, parikymmentä vuotta, koska se, se oli. Niin, 89, muistelet kahdeksan Joo, oli paremmin kova. vuoden, mutta tuota. Eli, eli tämmöistä on tapahtunut. Tietysti jos tämmöinen todella massiivisen luokan purkaus tulee, niin kyllähän se voi aika paljon tuhoa aiheuttaa. Ja, mutta tähän ollaan toivottavasti pikkuhiljaa niin suhtautumassa niin, että pyritään tekemään varmistussysteemiä, että tämmöistä ei tapahdu, mutta, mutta kyllä nämä sanotaan niin, että ennen pitkää tulee, kuinka iso se tulee, millainen se on, sitä on vaikea sanoa ja koska se tulee, mutta kuitenkin kun niihin varaudutaan, niin eihän nämä mitään sillä tavalla tuho, tuhoa aiheuta, että ne, ne voidaan korjata. Tämä oli lokakuu. Ja, ja, palaamme asiaan komeetan suhteen ja, ja näin muuten, niin palataan asiaan sitten Marraskuussa, oikein hyvää lokakuuta kaikille!